Hyvää huomenta päivää. Tervetuloa jälleen Sniper Eliten ja Elite kolmoisen ja nelivarpaan pariin. Minä tätä kerran yritin. Katsotaan, että tuleeko sitä pätkä ikinä ulos feileinä. Se oli semmonen 6 minuutin pätkä, että otetaanpas. Mä kokeilin tonne päin lähteä, mä feilasin sen, mä kuolin, mä onnistuin mokaamaan. Se oli muuten hyvä idea, mutta siellä on aivan liikaa Sears-laitteja. Yksi vaihtoehto on seuraavaksi lähdetään tänne päin ja katsotaan miten käy. Se voi laittaa sen... Tuota noin, niin... Jollakin tavalla laitan tähän mukaan. Tai sitten en, että tämä voi ollakin se pätkä, minkä te näette. Tai sitten ei, mutta oottehan te muistaneet tsekata mun sosiaalisen median. Kummiskin. Sehän olisi aivan mahtavaa. Sehän löydätte ne tiedot tuolta Instagramit sun muut tuolta minun kuvauksestani. Erinomaista. Saatiin se pois pelistä. Tämä menee jo paljon paremmin kuin edellinen. Niin kutsutusti. Noin, viedäänpä se ruumis johonkin jemmaan. Tuolla on pari jätkää. Okei. Tuolla on explosivet, minkä avulla voitais jotain saada aikaiseksi. Siellä on jätkää. Okei. Okay. Mä kuulen auton. Tuleeko se tänne päin? Ei. Hetkinen, F5 oli muistaakseni kuiksave. Katsotaan. Jep, meillä on kuiksave siinä. Ei. Kumpikaan jätkistä ei tällä hetkellä ainakaan katso tänne päin. Erinomaista. Okei, otetaan kuiksave. Jep. Noin. Okei, täällä meillä on hyvä paikka nyt mennä ja katsella vähän tätä ympäristöä. Tuolla meillä on räjähteet. Sillä me saatais ehkä yksi jätkä pois. Tuolla on jätkä auto. Sears-laitti. Jätkiä vaikka kuinka paljon. Pommi. Sears-laitti. Tuo ei vaikuta tuohon torniin. Ja tuolla on meidän tavoite. Tulekohan tuo jätkä tänne? Ei, mutta se käy kyllä niin lähellä. Ei mun pitänyt eskiä painaa, vaan B-tä. Okei. Erinomaisesti edetään, ollaan kokonaiset
4 minuuttia sisään, 5 minuuttia sisässä. Siraslaitti ei tuu tänne asti. Me otetaan nyt pisin mahdollinen reitti. Tulo Snipernesti. Meillä on pari noita. Meillä on tavoite päästä tuonne. Windway to Forti. Tuolla näyttäisi olevan tommonen käytävä, mistä voitaisiin myös mennä. Okei, se lähti sinne päin. Okei. Otetaanpa quicksave tähän. Mitä takia tuo voi nähdä meidät tuolta? Meillä on kummiskin rokki. Tuletko sinä alas sieltä? Okei, äkkiä liikkuu piiloon. Syke on kova. Me jäätä kiitosta! Andate a controllare. Toi oli tuuri! Toi oli puhasta tuuri, että tuo ei nähnyt meitä. Jaha, nyt tätä se ei halua ultralla toimia tänään. Nyt tällä hetkellä. Siirretään sitten haikille, että mä en kyllä ainakaan... Medimi haikki. No näköjään niin... Sut me merkataan kyllä. Ennenkö mä tuolla jätkän en... Di notte è come un frigo. Zitto, mi fai venire spagna. Ok. Tiedät, että tossa on toi yksi jätkä nytten. Otetaan quicksave siihen. Noin, me selvittiin siitä. Erinomaista. Okei, me missattiin toi yksi Snipernesti, mikä ei sinällään saa haittaa mitään, mutta... Okei, haikilla mä saan 60 FPS, mutta meidy ultralla... Yes, ja me saatiin tämä osuus kasaan. Amen. Ja nyt otetaan quicksavetkin siihen. Oh my god!
Okei, informantti on tuolla. Meidän pitäisi päästä tuolta tuonne. Okei, meidän pitää kyllä merkkailla näitä jätkiä. Ai me mukaan tultiin tuosta. Body found. Wir haben ihn in die Enge getrieben. Und grande kiitos. No, ei osuihan mä viimeinkin siihen perkule. Tää feilaa aika varmasti tästä vaihteesta. Oo, se oli nätti osuma. Oo! Sen vaatiko osumia se äijä, mutta kuolee. Oi että. Osuma! Headshot isoleitetti. Thompson unlocked. Nätti osuma. Aha, informantti on jossain täällä. Kolmosessa on pistolista syystä. Okei. Sillä ei ole ketään. Huh. I'm here to get you out. There's an officer here on Valen's staff. He has the key. I'll be back. Uskomatonta, että sulla on läjä aseita ja sä et osaa tiirikoja. Tyyppi on tuolla. Tietenkään se ei voinut odottaa helppo ja yksinkertainen tehtävä. Vai mitä? Tuolla on ilmatykki, musta tuntuu.
Siellä on tyyppejä. Okei, mä sain idean. Aitetaanpa hämäys. Hoijellaan nää kaikki pois, niin sillä me päästään tästä. Eli mä nyt feilaan ja vuottan tosta. Mä oon kyllä aika varma, että mä osun sun. Sieltä tippuu taas yksi. Toivottavasti mä feilaan, niin mä saan... Oi, että se muuten meni... Oh, selkäranka. Tai niskaranka, mikä kohta tuo onkaan. Noin, tuleeko siitä? Tuleeko nätti osuma, tuleeko nätti osuma? Mulla on tietenkin kasuaalilata, niin mun ei tarvi huomioida, että tulta. Mistä se tulee ulos? Okei. Ja sieltä tippuu taas yksi. Aaaaaah! Ja taas tuu lähtee yhdeltä henki. Näin tiputellaan sakemanneja. Mulla oli kerrankin hyvä paikka hoijella ne, niin miksi mä hoitelis? Okei. Okay. Jossain siellä... Jaa, sieltä nätti osuma. Tuleeko pääosuma? Tuleeko, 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 tuleeko? Ja tulee! Okei, let's relocate my place. Ja sieltäkö nosti päänsä, niin menettääkin henkensä. Olisit pitänyt pään alla, olisit voinut selviytyäkin. Oi, että oli nätin näköistä. Pari vuotta vanhat graffatkin ovat vielä hyvän näköistä minun silmissäni ainakin. Pystäisikö me tätä kautta paremmin? Aika varmasti. Ei ainakaan täältä reiästä, eikä tuolta. Okei. Ai myös päästy tänne tuolta. Jaa, täällä on selvästi jotkut teurastut puut. Ja siitä päähän nätti osuma. Relocateidataan. Parin kilometriä pitää mennä. Mä tiedän, että tätä kivääriä ei kuuluisi käyttää näin lähialueelta sun muuta. Mutta why not? Kuka sanoi, että ei saisi? Joo, siinä lähti henki, ja tuli pois sieltä kahvitauolta. Oscar Mike.
Ah, väärä nappi. Yritä F-llä siirtyä. Keys. Nice. Okei. Oho. Nyt häivitä. Ei näköjään ainakaan tänne. Okei, jossain täällä selvästi on vihuja. Mutta ne eivät huomaa minua, joten minä häippäisen paikalta juoksi jalkaa. Vähän huijaamista että kyllä menee tämä välillä, tää näin vihuja. Homma, vihujen kanssa homma, mutta... Kyllä se tästä! Hei, ja tähän me lopetellaan tämä episodi! Me jätetään seuraavassan parissa! I'm glad to see you again. We need to get you out of here. The only way is through the front. But I'm a little the worse for wear. I can give you cover. Can you walk? Freedom is a great incentive. Yes, I can walk. Wait here. When I've cleared a path, move to the gatehouse. Will do. Mutta me jatketaan seuraavan osan parissa tästä näin. Muistakahan painaa tykkää-nappia, jakonappia ja kommenttia heittää. Ja tsekatkaa se mun sosiaalinen media sieltä kuvauksesta. Ja me nähdään seuraavan osan parissa. Se on moikka moi!